Relax. This won't hurt a bit. Rickham! You're in direct violation of Order 66. Ricker? Palattuaan jälleen yhdeltä tehtävältä Sidin luokse, klooniyksikkö 99 kohtaa kapteeni Rexin baarissa. Kyseessä on kloonisotilas, joka palveli jediritari Anakin Skywalkerin alaisuudessa kloonisodan aikana. Rex varoittaa yksikköä näiden päässä olevista tottelevaisuussiruista. Pian tämän jälkeen he matkaavat Rexin luokse Brakka-planeetalle päästäkseen eroon siruista. Ongelmaksi koituu Wrecker, jonka siru alkaa pelata juuri kun he ovat sitä poistamassa. Eipä tarvinnut pitkään miettiä, kenelle Trace ja Rafa viime jakson lopussa puhuivat. The Clone Wars-sarjasta tuttu Rex nimittäin ilmestyy paikalle heti jakson alussa. Ja tässä vaiheessa ei tule varmaan kenellekään yllätyksenä, että hahmon näkeminen ilahdutti minua suuresti. Oli todella kiva nähdä, että Clone Warsin rankan lopetuksen jälkeen hän on taistelemassa parhaansa mukaan demokratian puolesta. Rexin myötä huomio kiinnittyy jälleen kloonien tottelevaisuussiruihin. Sarja on jo monessa jaksossa näyttänyt, miten erityisesti Wreckerin siru on aktivoitumassa. Tämä antaa katsojille heti syyn luottaa Rexiin, kun tämä sanoo, ettei kukaan voi sanoa olevansa varmasti turvassa sen vaikutukselta. Niin kauan kuin siru on kloniyksikkö 99 jäsenten päässä, eivät he voi olla täysin vapaita, eikä Omega täysin turvassa. Tämä riski tulee totta kai selville jaksossa juuri viimeisellä hetkellä. Yksikön ja Rexin valmistautuessa poistamaan sirun Wreckerista tämä kääntyykin tovereitaan vastaan. Ja pakko sanoa, että kohtaus on upeasti toteutettu. Tapa, jolla Wrecker kääntyy ja hitaasti tarttuu toveriaan kurkusta, tuntui melkeinpä kauhuelokuvamaiselta. Uhkaavan tilanteessa tekee Wreckerin koon ja voiman lisäksi myös loistavasti tilanteeseen sopiva musiikki. Traagisimpaan huippuunsa kohtaus pääsee, kun Wrecker on iskenyt kaikki aikuiset toverinsa tajuttomiksi ja suuntaa aseensa Omegaan. Jakson alussa muistutettiin jo kaksikon lapsenomaisesta suhteesta ja heidän viattomasta ystävyydestään. Niin paljon todella surullista nähdä Wrecker nyt valmiina surmaamaan Omega. Onneksi Rex onnistuu tainnuttamaan Wreckerin juuri ennen kuin tämä ehtii painaa liipasinta, mutta viesti on kuitenkin selvä. Lopulta kukaan ei voi panna vastaan tottelevaisuussirulle. Jakso myös tekee selväksi, ettei Omegalle ole tällaista sirua laitettu ollenkaan. Tämä muistuttaa jälleen siitä, miten paljon hän eroaa muista klooneista ja herättää lisäkysymyksiä hänen tarkoituksestaan. Miksi hänellä ei ole sellaista annettu? Selvästi kaminolaiset eivät tarkoittaneet häntä samalla tavalla tasavallan tai imperiumin käskyläisiksi kuin muut kloonit. Varsinkin kun ensimmäisessä jaksossa luotiin kuva siitä, ettei imperiumin upseerille edes kerrottu tämän olevan klooni. Netissä on totta kai spekuloitu kaikenlaisia mahdollisuuksia Omegan suhteen. Yleisimmät teoriat taitavat olla, että hän kykenisi voimankäyttöön tai että hän olisi kaikkien neljän alkuperäisen kloonikyksikkö 99 jäsenten yhdistelmä. Tässä vaiheessa en ole itse varma kummastakaan, mutta en ole kumpaakaan vastaan. Totta puheen jätän varmaan sen spekulaation muille ja keskityn itse nauttimaan kyydistä. Tulevaisuuden jakso jättää aika avoimeksi. Rex tarjoaa Hunterille mahdollisuutta auttaa taistelussa imperiumia vastaan, mutta Hunter kieltäytyy voidakseen suojella Omegaa. Ilmaan jää kuitenkin lupaus siitä, että tarvittaessa Rex ja 99 saapuvat toistensa apuun. Pulmia on kuitenkin yksikkö 99 luvassa, kun heidät havainnut hahmo päättää ilmoittaa heistä imperiumille. Voi siis olla, että kohtaaminen Crosshairin kanssa on tapahtumassa lähiaikoina. The Bad Batchin kuudes jakso Sodan arvet tuo jälleen tutut kasvot Clone Warsista mukaan sarjaan ja vie tarinaa eteenpäin merkittävällä tavalla. Se tarjoaa yhden sarjan tähän mennessä synkimistä kohtauksista, mutta jättää kuitenkin katsojille toivon paremmasta. Mä saan toivon paremmasta aina kun videoni saavat tykkäyksiä ja kanavani tilauksia. Lisäksi positiiviset ja rohkaisevat kommentit lahduttavat aina. Amerikkalainen pannukakku, Irksom Joker 777 ja Amin saavat kiitokset kommenteissa tällä kertaa. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.